ja nyt tulee top 5 elämähäksi juttua. Häksi numero 1. Jos ketsuppi on loppu, käyttäyttämässä sitä Hesburgerissa. Toimi myös suolalla ja pippurilla. Jos saippua tai vessapaperi ovat lopussa, voit vain täyttää ne julkisesta WC:stä. Suoraan eeppistä. Elämähäksi numero 2. Mun sukat meni sekasti. Vituttaako alkoholivero? Voit ostaa hyypiöltä tolpan takaa huumeita. Mega eeppistä. Elämähäksi numero 3. Kusen lavuaariin. Se säästää vettä. Lifehacks number 4. Ostaessasi hedelmiä, punnitse ne ilman pussia, niin säästät hieman rahaa. Ja nyt seuraa viimeinen living hack. Naiset ovat hyvin kalliita. Vaihda naisesi koiraan. Koiralla voi tehdä kaiken mitä naisellakin, mutta käyttökustannukset ovat huomattavasti pienemmää.